Elämässä kuuluu ryvettyä, siinä kuuluu särkyä, eksyä ja olla ymmällä. Järki ei ole väline, jolla ratkaistaan elämän suuria kysymyksiä. Se on väline, jolla pysytään hengissä. Se on ruoanhankintaväline, siinä tehtävässä se on omimmillaan. Mutta todella suurten kysymysten edessä arjen tulee vaieta ja asettua hienovaraisesti taka-alalle. Näitä suuria kysymyksiä ovat kysymykset rakkaudesta ja kärsimyksestä, elämän tarkoituksesta ja Jumalasta. Niitä ovat kysymys kuolemasta ja kysymys omasta identiteetistä. Kuka minä todella olen ja miten minun tulee sinuun suhtautua elämä? Mikä on totuus? Totuus elämästä ja totuus minusta. Näitä varten on löydettävä toisia välineitä, toisia lähestymistapoja. Elämän syvät viisaudet ja totuudet ovat usein paradoksaalisia. Ne näyttävät järjenvastaisilta ja ristiriitaisilta. Ikään kuin elämä julistaisi olevansa mysteeri, joka ei kunnioita järjen lainalaisuuksia, ehdoton majesteetti, joka ei anna hallita itseään. Kun elämässä jokin totuus pukeutuu paradoksiin, se luo näennäisen ristiriidan, mahdottomuuden. Näin elämä osoittaa, että totuus ei ole hallittavissa. Totuus liikkuu omaehtoisesti eikä se kavahda järjen närkästymistä, vaan esiintyy suvereenisti, myös vastakohtiin kietoutuneena. Vastakohtien välille syntyy jännittyneisyyttä. Tämän jännittyneisyyden avulla elämä luo aina jotain uutta. Kenties paradoksi on totuuden asu silloin, kun se on päättänyt luoda jotain uutta. Kuuntelu, läsnäolo, ihmettely ja nöyrtyminen ovat paradoksien edessä hedelmällistä asenteita. Nöyrä ihminen kuuntelee enemmän kuin puhuu. Niinpä hän myös oppii ylpeää nopeammin. Ylpeällä on kiire vaikuttaa muita omasta erinomaisuudestaan, siksi hänellä ei ole aikaa kuunnella. Koska hän ei kuuntele, hän ei avaudu uusille näkökulmille. Nöyrä tietää, kuka hän on. Hänellä on varaa kuunnella. Kuunnellessaan hän oppii ja löytää uutta. Viisauteen johtavalla tiellä väistämättä oppii kuuntelemisen taidon. Kaikki ihmiset eivät tietenkään opi kuuntelemaan, sillä kaikki eivät kulje sillä tiellä, joka johtaa viisauteen. Viisaus on enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Viisas ihminen ihmettelee enemmän kuin antaa vastauksia. Se, jolla on kiire antaa vastauksia, kuvittelee tulleensa perille. Ihmettelevä sen sijaan on innoissaan ihmeistä, joita matkallaan tapaa, ja siksi hän on jatkuvasti liikkeellä.